Nuoret leijonat avasivat tämän vuoden MM-kilpailut täällä Edmontonissa voitolla Saksasta. Päivän timanttipelaajana haastattelussa joukkueen varakapteeni Mikkeli Jukureiden luutiva puolustaja Mikko Kokkonen. Mikko, minkälaisia ajatuksia illan pelistä? No hyvä startti, saatiin heti alkuun maali ja ihan hyvin pelattiin muutenkin, että kyllä niin kuin hyvä ilme oli ja hyvä työnteko oli tänään. Mutta nyt tähän vielä huomenna videolta, mitä pitäisi ensi pelin parantaa. No miten oma peli? Useinhan näissä haastatteluissa nähdään maalintekijöitä ja sen sellaisia, mutta ainakin omaisiin vain näytti, että ettei ainakaan mitään virheitä tullut. Tuntui, että oli semmoista perusvarmaa Mikko Kokkosta. No joo, just sitä mitä multa yleensä nähdäänkin, että semmoinen niin kuin perusvarma, ei mitään highlightteja, että yksi syöttöpiste tarttu tänään mukaan, mutta semmoista niin kuin hyvää puolustamista ja avauspeliä, että ei mitään kummusta. No miltä se peli noin niin kuin tuntui? Oliks ennen matsia perhosia vatsassa ja minkälainen fiilingi? No kyllähän aina vähän jännittää maajoukkueen pelit ja varsinkin kun arvokisapeli, eka peli nytkin, niin kyllähän se aina jännittää, että hyvä fiilis oli kyllä ennen peli. No siinä tosiaan niin kuin viittasitkin jo, että huomenna sitten videoilta vähän katsellaan, mitä voidaan tehdä paremmin, mutta mitä se voisi olla? No varmaan sellainen kiekkovarmuus. Nyt vähän vielä meneteltiin siniviivojen päällä kiekkoa, että siihen pitää saada semmoista viisautta. No miten siellä oli kolmantena varaustilaisuudessa varattu hyökkääjäpelaaja Saksan kippari numero 8, niin oliko hän jotenkin meillä tänään erikoisvartioinnissa vai menikö siinä muiden mukana? Ihan muiden mukana meni, ei ollut mitään, eikä kyllä erottunutkaan. Niin, että yksi muiden joukossa? Ihan yksi muiden joukossa. No miten sitten tähän loppuun muutama tämmöinen vähän tiukempi kysymys, niin minkälainen on Mikko Kokkosen naisihanne? Paha kysymys. Kyllä se luonne ratkaisee, mutta kyllä pitää olla ulkonäköäkin. No miten sitten rakennekynnet vai hiusten pidennys? Rakennekynnet. Kuka on suosikki pelaaja? Jääkiekosta. Jääkiekosta. Joo, ei ole yhtä semmoista. Kyllä tuo McDavid on aika kova, että vähän pelottaisi, jos tulisi vasta. No miten sitten semmoinen niin kuin junnuvuosien idoli? Löytyykö semmoista? Kimmo Timonen, sitä on aina seurattu, että siinä oli hyvin luisteleva pakki. Kimmo Timonen on aika takuuvarma valinta kyllä suomalaisista pakkimiehistä. Toimii. No miten sitten seuraava peli ylihuomenna Sveitsiä vastaan? Aamupäivän peli tai keskipäivän peli kello 12, niin minkälaisia haasteita noin aikainen ottelun alkamisaika aiheuttaa pelaajalle? No totta kai se on uusi tilanne, että ei ole liigassa tullut semmoisia pelejä pelattu. Että varmaan ei ole aamureenejä, mutta jonkinnäköinen jumppa pitäisi keksiä tuohon aamuun ennen aamupalaa, että saa kropan käyntiin, että saa nähdä miten se onnistuu. Kyllä mä uskon, että täällä on hyvät puitteet kuitenkin, niin sekin onnistuu. No miten sitten, kun se tosiaan on niin aikaisin ja aina tuosta syömisen tärkeydestä puhutaan, niin joutuuko yöllä heräämään, että jaksaa pelata? En mä usko, että aamupalalla tankkaa vähän ekstraa ja sitten kuitenkin hallilla on niin hyvät eväät, niin silläkin pärjää. No tämä hyvä, ei muuta kuin odotellaan ylihuomisen peliin. Hyvä. Kiitos.